Okei, aijaa varat. Saamme about this web. Tsekkaas tää skeida. Meni vähän flipiksi, joo. Jep, mä olen se vauhikas, henkisesti rikas, taskuus melkein aina äkkipikast hatsii, mielevikas tatsii, raha sikisee mun suonis, sekä ääni torves. Aattele vaan, ei mulla enää hajuja, tavuja kuosis, pelkää huomista, ei luonteeseen kuulu ajatella vuosis. Se on kun painais elokuvia, saatana, edelleenkään kysele mitään helvetin lupia, yökieleksellä pitämäs vähän hupia, hehe, sitä samaa rataa, budia. Ei tää selvänkään annetais uutta mahis, edes chanssiin tai säälii. Ja siksi vietänkin mun päivii kesäsi jäisiin, mekeviä jäkeläisiä. Likedivtripeli vike, jos tyksit uuden stylist, niin laitahan like boy. Ihan turha tulla matkii, et saa samaa tatsii ees 5 millin budjettil. Kämmenäpärä olemuskin joku vitu alaikäinen. Hei Jonne, me ei oo tonne esikouluun, vetää vaikka sitä Esarii. Polttamaan sun oreganoa sekä samalla paskan tuttaviin räpälaineis. Ja check it down. Toinen verse. Jääpä sun ei kanne tulla tänne, etis meitsil avautuu tai tuut vielä katuu. Ota vaan ne homies mukaan, meillä päin osataan varautuu. Kohti jos et lähde lataa, niin sun edes avautuu toho katuu. Ja tuut vielä myöhemmin kiittää meit, hehe, ei me pelätä teit. Sun flowi levelis ja sun feikkisetelit on ihan liian laimeet. Kun paljon maito, vauhtiksen sedit taas uudes taitoo. Et ota siitä jo opikses, vitu räkispelle. Kysi boy man. Oh yeah, what up? Day beatti, flowi.